Mitä onni merkitsee sinulle? Hei ja lämpimästi tervetuloa podcastimme, hyvät kuuntelijat. Ennen kuin aloitamme, kerromme lyhyesti, miksi teemme tätä podcastia. Haluamme harjoitella suomea, jakaa tarinoita ja käyttää yhdessä helppoja sanoja. Juuri niin, voitte kuunnella, oppia ja toivottavasti pitää vähän hauskaa. Päivän aiheemme on onni. Iso sana, eikö? Todellakin. Valitsimme aiheen, koska jokainen pohtii sitä. Jotkut etsivät sitä, jotkut löytävät sen, jotkut kysyvät, mitä se on. Puhun usein kurssilaisilleni onnesta. He sanovat, että onni on, kun he ymmärtävät uuden suomen lauseen. Se on minusta kaunista. Mutta mitä onni tarkoittaa sinulle henkilökohtaisesti, Anna? Minulle onni tuntuu lämpimältä kuin aurinko iholla. Se on hiljainen, mutta vahva. Kaunis kuvaus. Tunnen onnen usein, kun pyöräilen metsässä. Ilma tuoksuu raikkaalta, linnut laulavat ja vain nauran. Kiinnostavaa, siis onnella on monta muotoa. Kyllä, juuri siksi sitä on vaikea määritellä. Ehkä onni on sekoitus, tunnetta, hetkeä ja asennetta. Hyvä ajatus. Tänään katsomme eri alueita, jotka liittyvät onneen. Ystävyys, terveys, rakkaus, perhe, vapaus ja jopa eläimet. Se kuulostaa pitkältä matkalta. Juuri niin, etenemme askel askeleelta. Olen utelias, löydämmekö lopussa vastauksen? Ehkä ei ole yhtä vastausta, vaan monta pientä. Totta, ja jokaisella on oma määritelmä. Kuuntelijamme voivat myöhemmin pohtia, mitä onni heille merkitsee. Kirjoittakaa meille ajatuksenne, ilahdumme niistä. Ennen kuin menemme syvemmälle, sinulle pieni kysymys. Miksi mielestäsi onni on niin tärkeää nykymaailmassa? Koska elämä on nopeaa, täynnä uutisia, työtä ja stressiä. Onni antaa voimaa ja rauhaa. Olen samaa mieltä. Kun ymmärrämme, mikä tekee meidät onnellisiksi, voimme elää paremmin. Ja ehkä voimme auttaa muita löytämään oman onnensa. Se on kaunis tavoite tälle jaksolle. Aloitetaan siis ja puhutaan ystävyydestä. Ennen vaihtoa kerro vielä pieni hetki, joka toi sinulle hiljattain onnea. Mielelläni se tapahtui eilen oppitunnilla. Yksi opiskelija osasi yhtäkkiä lausua pitkän suomen sanan oikein. Hänen kasvonsa loistivat ja koko luokka taputti. Siinä hetkessä tunsin aitoa ylpeyttä ja iloa. Kuulostaa hienolta. Minun viimeisin onnen hetkeni oli kuppi kuumaa kaakaota kylmän lenkin jälkeen. Istuin parvekkeella, kuuntelin sadetta ja kaikki tuntui rauhalliselta. Nähdään, onni voi olla pientä tai suurta. Juuri niin. Kuuntelijoille tärkeää, onnen ei tarvitse olla kallista tai kaukana. Oikein, se voi piillä arjessa. Ehkä löydätte sen, kun hengitätte tietoisesti tai hymyilette jollekulle. Tai kun opitte uuden sanan ja tunnette varmuutta. Haluamme siis näyttää, kuinka monipuolista onni on. Ja teemme sen askel askeleelta, rennosti. Ennen kuin sukellamme syvälle, muistutamme tasostamme. Puhumme hitaasti ja käytämme helppoja sanoja. Jos jokin on liian nopeaa, kuunnelkaa kohta uudestaan. Nyt kuitenkin tarpeeksi selityksiä. Mika, oletko valmis ensimmäiseen suureen aiheeseen, ystävyyteen? Ehdottomasti. Odotan innolla. Mutta ensin hengitämme syvään, jotta kaikki rentoutuvat. Hyvä idea, syvä hengitys, rakkaat kuuntelijat. Hyvä, aloitetaan siis ystävyys ja onni. Mennään, pysykää kuulolla. Ystävyys ja onni. Nyt siirrymme ensimmäiseen aiheeseemme, ystävyys. Rakastan tätä aihetta, vaikka olenkin ujo. Ujo tai ei, oikeat ystävät tekevät elämän valoisammaksi. Ehdottomasti. Kun ystävä soittaa minulle, hymyilen heti.
Mikä ystävyydessä tuo sinulle suurimman onnen tunteen? Se on tunne, että minut ymmärretään ilman monia sanoja. Kyllä, tuo hiljainen ymmärrys on kullan arvoista. Esimerkiksi paras ystäväni tietää, milloin tarvitsen rauhaa. Hän tuo silloin vain teetä ja on hiljaa. Kuulostaa ihanalta. Minulla on ystävä Tuomas, tunnemme toisemme koulusta asti. Kun tapaamme, nauramme kuten ennen, kovaa ja vapaasti. Nauru on tärkeä osa ystävyyttä. Ehdottomasti. Se poistaa stressin heti. Joskus ajattelen, että aito ystävyys on vahvin onnen muoto. Osittain samaa mieltä, mutta elämäntilanne vaikuttaa myös. Mitä tarkoitat? Kuvittele, että sinulla on hyviä ystäviä, mutta ei työtä ja paljon huolia. Silloin ilo kasvaa vaikeammin. Hyvä pointti. Mutta ystävät voivat silti auttaa, eikö? Kyllä, he voivat kuunnella, antaa vinkkejä tai vain olla läsnä. Muistan vaikean vaiheen opintojeni aikana, olin ylirasittunut, enkä tiennyt eteenpäin. Opiskelukaverini Liisa istui viereeni kirjastossa. Hän sanoi, me selviämme tästä yhdessä. Laadimme yhdessä lukusuunnitelman. Lopulta läpäisimme molemmat. Se on hieno esimerkki tuesta. Uskon, että tällaiset hetket rakentavat syvää luottamusta. Kyllä, ja luottamus vaikuttaa pitkään. Onko sinulla myös kokemuksia, joissa ystävyyttä koeteltiin? Valitettavasti on. Muutin 3 vuotta sitten uuteen kaupunkiin. Vanha ystäväni lupasi käydä usein. Hän ei kuitenkaan koskaan tullut. Kuulostaa pettymykseltä. Se sattui, mutta ymmärsin, että etäisyys muuttaa asioita. Nykyään kirjoitamme harvoin, mutta ilman kaunaa. Joskus täytyy päästää irti löytääkseen rauhan. Totta. Ja se avaa tilaa uusille ystäville. Saanko esittää provosoivan kysymyksen? Toki. Voiko olla onnellinen, jos ei ole läheisiä ystäviä? Vaikea kysymys. Ajattelen, että lyhytaikaisesti ehkä pitkällä aikavälillä tulee yksinäistä. Näen sen samoin, mutta vivahteilla. Jotkut löytävät syvää iloa harrastuksista tai luonnosta. Mutta hekin tarvitsevat lopulta ihmisen läheisyyttä. Lyhyt juttelu naapurin kanssa voi jo auttaa. Niin, olemme sosiaalisia olentoja. Mietin joskus, miten digitaalinen yhteys lasketaan. Hyvä kysymys. Videopuhelut ulkomailla olevien ystävien kanssa antavat minulle voimaa. Se ei ole sama kuin halaus, mutta se auttaa. Oppijoille verkkoystävyys voi olla myös motivaatiota. Totta. He vaihtavat sanoja, nauravat virheille ja kehittyvät yhdessä. Näen päivittäin, miten tandemparit luovat nopeasti tiiviitä siteitä. Ehkä salaisuus on yhteisissä tavoitteissa. Yhteiset tavoitteet yhdistävät heti. Jalkapallojoukkue, lukuryhmä, bändi. Tai vain 2 ihmistä, jotka juovat mielellään kahvia. Minulla on pieni rituaali. Joka perjantai tapaan 2 kollegaa samassa leipomossa. Puhumme viikosta ja nauramme pienille kömmähdyksille. Sen jälkeen tunnen oloni kevyeksi. Rituaalit tuovat turvaa ja iloa. Rakkaat kuuntelijat, onko teilläkin tällaisia ystävyysrituaaleja? Kirjoittakaa meille niistä, olisi kiva kuulla. Käydään lyhyesti yksi ongelma läpi. Monet ihmiset tuntevat tänään sosiaalisesta mediasta huolimatta yksinäisyyttä. Kyllä, iso aihe. He näkevät paljon kuvia, mutta käyvät vähän aitoja keskusteluja. Mikä voisi auttaa? Ehkä pienet askeleet. Esimerkiksi kuunnella aktiivisesti jotakuta kerran viikossa. Tai soittaa vanhalle tuttavalle ja kysyä kuulumiset. Se voi vaatia rohkeutta, mutta kannattaa. Tein niin viime viikolla.
Soitin opiskelukaverille, jota en ollut kuullut 10 vuoteen. Hän oli yllättynyt, mutta myös iloinen. Nyt olemme taas yhteydessä. Kiva kuulla. Joskus tarvitaan vain ensimmäinen askel. Uskotko, että ystävyys pysyy aina samana? Ei, se muuttuu niin kuin mekin muutumme. Ja se on ok. Kunhan kunnioitus ja rehellisyys säilyvät. Luulen, että annoimme hyvän yleiskuvan. Kyllä, käsittelimme naurua, tukea ja luottamusta. Ja myös vaikeuksia. Mutta lopulta ystävyys tekee elämästä värikkäämpää. Sanoisin, että se on hieno yhteinen johtopäätös. Olen samaa mieltä. Terveys on perusta. Jatketaan seuraavaan tärkeään aiheeseemme, terveys. Kyllä, terveys on monille onnen perusta. Ilman kunnossa olevaa kehoa ja selkeää päätä moni asia on vaikea. Muistan influenssan 2 vuoden takaa. Makasin sängyssä, minulla oli kuumetta enkä voinut työskennellä. Silloin huomasin, kuinka arvokas tavallinen terveys on. Totta, sairaus tekee arjesta heti raskaan. Samalla opimme kiitollisuutta, kun voimme taas kävellä. Minulla oli 3 kuukautta sitten polvivaiva. Kaaduin, jalka turposi ja jokainen porras oli vuori. Voi ei, kuulostaa kivulialta. Kyllä, mutta fysioterapia auttoi ja tänään juoksen taas lyhyitä matkoja. Muuttiko tämä kokemus näkemystäsi onnesta? Täysin. Ymmärsin, että kehoa pitää hoitaa, ei vain käyttää, siis enemmän unta, vähemmän sokeria ja säännöllisiä taukoja. Kuulostaa järkevältä. Entä mielenterveys? Iso aihe kursseillani. Monet oppijat kokevat painetta puhua täydellistä suomea. Yritän näyttää heille, että virheet ovat normaaleja. Se vähentää stressiä ja tuo jopa iloa. Onko sinulla omia stressikeinoja? Kyllä. Meditoin joka aamu 5 minuuttia. Vain 5 minuuttia, mutta se auttaa paljon. Hengitän syvään, katson ajatuksiani ja annan niiden mennä. Kiinnostavaa. En ole koskaan kokeillut. Haluatko tehdä nopean harjoituksen? Mielelläni, mutta ehkä myöhemmin. Muuten kuuntelijat nukahtavat. Totta, haluamme pitää heidät hereillä. Puhutaan sitten ravinnosta. Hyvä aihe, sillä ruoka vaikuttaa voimakkaasti mielialaan. Kun syön paljon vihanneksia, tunnen oloni kevyeksi ja selkeäksi. Minulle lämmin aamiainen antaa päivän energian. Mikä on lempiaamiaisesi? Kaurapuuro banaanilla, pähkinöillä ja kanelilla. Herkullista ja terveellistä. Mutta sallin myös suklaata, onnen pitää maistua. Juuri niin, tasapaino on kaikki. Miten näet liikunnan onnen lähteenä? Liikunta on paras mielialan nostajani. 20 minuutin hölkän jälkeen endorfiinit tuntuvat koko kehossa. Olen enemmän joogan ystävä. Hitaat liikkeet auttavat järjestämään mieltäni. Siis keho ja mieli toimivat yhdessä. Juuri niin. Kokonaisuus on avainsana. Mietin, voiko sairaudesta huolimatta olla onnellinen? Uskon, että se on mahdollista, mutta eri tavalla. Haluatko selittää? Kun keho kärsii, voi keskittyä pieniin ilon hetkiin. Hyvä kirja, mukava vierailu, musiikki. Eli onni on silloin tietoista kiitollisuutta. Kyllä, ja hyväksynnässä. Hyväksyntä, iso sana, mutta hyödyllinen. Isoäitini oli kauan sairas, mutta nauroi silti joka päivä pienille vitseille. Se osoittaa, että onni voi elää myös kivun kanssa. Vaikuttavaa. Hän sanoi aina, jokainen hengenveto on lahja. Kauniit sanat, jotka jäävät. Rakkaat kuuntelijat, ehkä mietitte nyt omaa terveyttänne. Mikä tekee teille hyvää? Mitä tarvitsette lisää? Kirjoittakaa vinkkinne, opimme mielellämme. Luulen, että katimme perustan hyvin.
Kyllä, terveysperusena näkyy nyt selvästi. Tiivistänkö keskustelumme lyhyesti? Mielellään se auttaa ymmärtämään. Rakkaus ja parisuhde. Hyvä. Terveyden jälkeen tulee hyvin tunteikas aihe. Rakkaus. Sydämeni jo hakkaa. Rakkaus on suuri, kaunis ja myös monimutkainen. Totta. Kumppani voi tuoda paljon onnea, mutta myös uusia huolia. Olin kerran hyvin rakastunut. Kaikki tuntui kevyeltä. Haluatko kertoa lisää? Mielelläni tapasimme puistossa. Hän syötti sorsia. Puhuimme musiikista, nauroimme paljon. 3 viikon kuluttua olimme pari. Kuulostaa romanttiselta. Se oli sitä, mutta vuoden jälkeen erosimme. Eri tavoitteet. Se sattuu, mutta tapahtuu monille. Kyllä, ja opin, onni tulee myös sisältä. Tärkeä ajatus. Rakkauden pitäisi täydentää, ei pelastaa. Aivan. Mitä rakkaus merkitsee sinulle? Minulle rakkaus on luottamusta, arjen jakamista ja silti vapautta. Mielenkiintoinen yhdistelmä. Onko esimerkkiä? Puolisoni ja minä matkustamme mielellämme, mutta myös erikseen. Hän tapaa ystäviään, minä teen pyöräretkiä. Sitten kerromme kaiken. Näin säilyy jännitys. Kaunis malli. Kiitos. Meillä on myös sääntöjä. Puhumme rehellisesti, ei salaisuuksia. Avoin viestintä estää väärinymmärryksiä. Kyllä. Ja pienet eleet merkitsevät. Lappu jääkaapissa voi tehdä ihmeitä. Oi kyllä, kirjoitan mielelläni pieniä lappuja hymynaamalla. Rakkaus voi myös pelottaa. Ihminen tulee haavoittuvaksi. Se pitää paikkansa. Näytämme todellisen itsemme. Oletko joskus pelännyt läheisyyttä? Olen. Eron jälkeen tarvitsin aikaa. En halunnut ketään lähelle. Miten voitit sen? Puhuin ystäville, kävin terapiassa, kirjoitin päiväkirjaa. Avasin sydämeni hitaasti. Rohkeaa. Monet tukahduttavat tunteensa. Tukahduttaminen ei auta. Tunteet haluavat tulla nähdyiksi. Mielestäsi tarvitseeko todellinen onni kumppania? Ei. Rakkaus voi olla monessa muodossa, myös itsensä rakastamisessa. Olen samaa mieltä. Täysi elämä on mahdollista myös yksin. Mutta parisuhde voi syventää onnea. Kyllä, jaettu kakku maistuu paremmalta. Kauniisti sanottu. Miten luokassasi on? Kysyvätkö oppijat usein rakkaussanoja? Oi kyllä. He haluavat heti tietää lauseen minä rakastan sinua. Totta, rakkauden kieli on universaali. Harjoittelemme myös kehuja. Esimerkiksi hymyysi on kaunis. Se kohottaa mielialaa. Eräs oppija sanoi viimeksi, Suomi on uusi rakkauteni. Mikä kohteliaisuus kielelle? Aivan, rakkaus voi siis olla myös harrastus. Tai lemmikki. Mutta siihen palaamme myöhemmin. Niin, pysytään vielä hetki parisuhteessa. Mielelläni. Mitä ajattelet nettideittailusta? Se avaa ovia, mutta voi olla pinnallista. Tunnen pareja, jotka tapasivat verkossa ja ovat nyt naimisissa. Siis mahdollisuus ja riski samassa. Kyllä. Tärkeätä on rehellisyys profiilissa. Ja oikea tapaaminen ei saa viivästyä liikaa. Muuten syntyy vääriä mielikuvia. Oikein. Tiedätkö romanttisia eleitä, jotka maksavat vähän? Totta kai. Kävely sateessa, käsi kädessä. Tai kokataan yhdessä ja sytytetään kynttilät. Paperikirje, ei chatti, toimii myös vahvasti. Rakastan käsinkirjoitettuja kirjeitä. Harvinaisia, mutta erityisiä. Entä konfliktit? Kuuluvatko ne rakkauteen? Kyllä, ne näyttävät eroja. Tärkeätä on pysyä reiluna. Meillä on sääntö. Ei riitaa myöhään yöllä. Hyvä sääntö. Väsymys pahentaa kaiken. Jokaisen riidan jälkeen sanomme jotain positiivista.
Näin päivä ei lopu katkerana. Rakkaat kuuntelijat, onko teillä omia rakkausrituaaleja? Jakakaa ne kanssamme. Keräämme ideoita. Huomaan, että lähestymme yhteistä ydintä. Rakkaus antaa turvaa, mutta onni alkaa omasta sydämestä. Kaunis päätöslause tälle kappaleelle, vai mitä? Kyllä, sopii mainiosti. Perhe, juuret ja koti. Siirrymme nyt hyvin henkilökohtaiseen aiheeseen. Perhe. Kyllä, perhe voi tuoda paljon lämpöä, mutta myös stressiä. Aloitetaan hyvistä puolista. Mikä tekee sinut perheessäsi onnelliseksi? Sunnuntai-aamiainen vanhempieni luona. Istumme pitkään, juttelemme ja nauramme. Kuulostaa kotoisalta. Onko lempiruokaa? Äitini letut. Hän on tehnyt niitä jo 20 vuotta samalla tavalla. Perinne tuo turvaa. Minulle se on jouluaatto. Kerro lisää. Laulamme vanhoja lauluja. Isäni soittaa kitaraa, minä huuliharppua. Kaunista. Musiikki yhdistää sukupolvia. Totta. Nuo hetket tuntuvat ajattomilta. Mielestäni perhe antaa juuret. Tietää mistä tulee. Aivan. Mutta joillakin on vaikea perhetausta. Kyllä. Silloin perhe voi myös kuormittaa. Onko sinulla esimerkkiä? Serkkuni kokee painetta, koska vanhemmat ovat lääkäreitä. Hän haluaa opiskella taidetta. Se aiheuttaa konflikteja. Kyllä, mutta vanhemmat ymmärtävät hitaasti, että onni on tärkeämpää. Se osoittaa, että viestintä on keskeistä. Joskus auttaa myös etäisyys. Tiedän sen. Valmistumisen jälkeen muutin 500 kilometriä pois. Tarvitsin tilaa löytääkseni itseni. Oliko se vaikeata? Todella. Äitini itki asemalla. Nyt suhteemme on vahva. Etäisyys voi syventää läheisyyttä myöhemmin. Kyllä. Soitamme joka sunnuntai-ilta. Vakiotapa. Rituaalit luovat turvaa samoin kuin ystävyydessä. Mitä isovanhemmat merkitsevät sinulle? Isovanhemmat ovat elävää historiaa. Ukki kertoo sodasta, mutta myös vitsejä. Rakastan tarinoita. Ne antavat perspektiiviä. Ne näyttävät, kuinka hyvin meillä usein on. Niinpä. Kiitollisuus kasvaa. Puhutaan uusperheistä. Yhä useampi elää niin. Hyvä idea. Veljeni on eronnut ja hänellä on 2 uutta bonuslasta. Miten se sujuu? Yllättävän hyvin. Heillä on säännöt, kunnioitus, aikaa kaikille lapsille, yhteiset retket. Kuulostaa harmoniselta. Kyllä, se vaatii kärsivällisyyttä, mutta voi rikastaa paljon. Siis perhe ei ole vain verta. Aivan. Perhe on ihmisiä, jotka huolehtivat toisistaan. Minulla on ystäväpiiri, jota kutsun myös perheeksi. Tunnistan sen. Valittu perhe voi olla vahva. Miten näet riippumattomuuden ja perheen suhteen? Tasapaino. Tarvitsen läheisyyttä ja tilaa itselleni. Sama täällä. Liika puuttuminen tekee minut levottomaksi. Rajojen avoin keskustelu auttaa. Mikä on lempilapsuusmuistosi? Loma järvellä vanhempien kanssa. Etsimme simpukoita ja grillasimme illalla. Minulla oli puumaja pihassa. Leikin siellä merirosvoa tuntikausia. Tällaiset kuvat pysyvät ikuisesti. Rakkaat kuuntelijat, ehkä muistatte nyt omaa lapsuuttanne. Mitkä muistot lämmittävät teidän sydäntänne? Kirjoittakaa meille, jos haluatte. Puhutaan myös vaikeista asioista, esimerkiksi menetyksestä. Kyllä, menetys kuuluu elämään. Isoisäni kuoli viime vuonna. Olin surullinen, mutta myös kiitollinen yhteisestä ajasta. Surua on, koska rakkautta oli. Kauniisti sanottu. Perhe vaikuttaa jopa hyvästietön jälkeen. Arvot siirtyvät eteenpäin. Esimerkiksi kohteliaisuus tai huumori.
Mitkä arvot olet saanut perheeltäsi? Täsmällisyys ja kuunteleminen. Minulla se on optimismi, selvästi isältäni. Sen huomaa. Kiitos. Joskus arvot ovat raskaita, esimerkiksi kova suorituspaine. Silloin täytyy löytää uudet polut. Totta. Luoda omia perinteitä, Miltä se voisi näyttää? esimerkiksi pakollisen pääsiäisvierailun sijaan yhteinen kaupunkijuoksu. Kuulostaa modernilta. Tai kokkaus videon kautta, jos asuu kaukana. Tekniikka voi tuoda läheisyyttä. Rakkaat kuuntelijat, ehkä asutte kaukana kotiseudusta. Miten pidätte yhteyttä? Jakakaa vinkit, olemme uteliaita. Luulen, että käsittelimme monta näkökulmaa. Kyllä, perhe voi olla juuret, suoja ja joskus haaste. Mutta silti se on usein suuri onnen ankkuri. Kaunis sana, onnen ankkuri. Mitä luulet, lopetammeko tähän? Kyllä, se tuntuu kokonaiselta. Vapaus ja seikkailu. Nyt tulee aihe, joka saa sydämeni lyömään kovempaa. Vapaus. Vapaus kuulostaa auringolta, tuulelta ja avoimilta teiltä. Juuri niin. Ajattelen matkailua, uusia kaupunkeja, vieraita kieliä. Minä ajattelen enemmän valinnanvaraa. Itse päättää missä ja miten elän. Molemmat kuuluvat yhteen. Vapaus on sisäinen ja ulkoinen. Totta. Milloin tunsit viimeksi olevasi todella vapaa? 2 kuukautta sitten. Soolopyöräretkellä Saariston rengastiellä. Kerro lisää, ole kiltti. Lähdin varhain aamulla. Sumu lepäsi vielä veden päällä. Ei suunnitelmaa, vain suunta pohjoinen. Pysähdyin kun halusin, join kahvia pienissä satamissa, juttelin kalastajille. Illalla pystytin teltan rantaan. Aallot olivat kehtolauluni. Kuulostaa unelmalta. Tunsitko itseäsi yksinäiseksi? Tunsin olevani yhteydessä kaikkeen. Laaja taivas riitti seuraksi. Ihailen rohkeutasi. Matkustan mielelläni, mutta yleensä ystävien kanssa. Yhdessä matkustaminen voi myös antaa vapautta, vain eri tavalla. Ihanin matkani oli Portugaliin 2 kollegan kanssa. Vuokrasimme pienen auton ja ajoimme rannikkoa pitkin. Joka päivä toi uusia rantoja, ruokia ja lauluja radiosta. Teittekö tarkat suunnitelmat? Vain karkea tavoite. Lopuksi Lissabon. Kaikki muu oli avointa. Juuri se on vapautta, tilaa spontaanisuudelle. Mutta liika avoimuus voi stressata. Tarvitsen joskus rakennetta. Ymmärrän. Vapaus ilman vakautta voi tehdä epävarmaksi. Esimerkiksi, jos ei ole vakituista työtä. Silloin matkasta tulee huoli. Totuus. Turvallinen tulo antaa perusvapauden. Siis tasapaino, ankkuri ja pitkä köysi yhtä aikaa. Kaunis kuva. Miten koet vapautta arjessa ilman matkoja? Pienillä valinnoilla. Tänään tee vai kahvi, pyörä vai bussi. Se tekee minut eläväksi. Vaihdan mielelläni juoksureittiäni. Uudet polut tuovat tuoreita ajatuksia. Myös työ voi antaa vapautta. Suunnittelen opetukseni luovasti. Saan tehdä toimistolla osan viikosta etänä. Se säästää matka-aikaa ja antaa ilmaa. Jotkut haaveilevat diginomadin elämästä. Olisiko se sinulle? Jonkin aikaa kyllä. Mutta tarvitsen myös juuret. Minäkin. Pysyvä paikka, jonne palata, on tärkeä. Iso kysymys. Tekeekö jatkuva vapaus oikeasti onnelliseksi? Ehkä ei. Ilman rajoja ihminen hukkuu. Tunnen matkailijoita, jotka vuosien tien jälkeen väsyivät. He hakivat sitten taas rutiinia ja yhteisöä. Siis vapaus ei ole pysyvä tila, vaan rytmi. Kyllä, avaruuden vaiheet ja levon vaiheet. Kielen oppijalle vapaus voi tarkoittaa virheiden tekoa pelottaa. Erittäin totta. Joka puhuu vapaasti,
Oppii nopeammin. Miten edistää tätä vapautta opetuksessasi? Annan roolipelit ilman tiukkoja ohjeita. Oppijat keksivät dialogit itse. Kuulostaa jännittävältä. Virheet ovat silloin osa peliä, eivät häpeää. Juuri niin. Se vapauttaa kielen ja pään. Mietin, täytyykö vapauden aina olla aktiivista? Mielenkiintoista. Mitä tarkoitat? Joskus vapaus on, ettei tarvitse mitään. Maata sohvalla ilman aikataulua. Oi kyllä, se on makeaa vapautta. Tarkastellaan yhteiskunnan roolia. Rajoittavatko säännöt vapauttamme liikaa? Säännöt myös suojaavat. Ilman liikennesääntöjä matkailu olisi vaarallista. Totta. Vapaus päättyy siihen, missä se satuttaa toista. Siis vastuullinen vapaus. Kaunis ajatus. Rakkaat kuuntelijat, missä te koette todellista vapautta? Kiipeillessä, maalatessa, tanssiessa. Kirjoittakaa meille, keräämme mielellämme inspiraatiota. Huomaan, että jaamme ajatuksen. Vapaus tarvitsee tietoisuutta. Kyllä, ja kiitollisuutta. Muuten se menettää hohtonsa. Ehkä hyvä päätös. Vapaus on lahja ja tehtävä samaan aikaan. Kuulostaa ehjältä. Tunnen oloni nyt kevyeksi. Niin minäkin. Lopetetaan tämä luku tähän. Eläiniloa. Siirrytään sydäntä lämmittävään aiheeseen. Eläimet ja onni. Odotan tätä, sillä eläimet tuovat minulle heti hymyn. Onko sinulla lemmikki? Kyllä, minulla on kissa, sen nimi on Luna. Kaunis nimi. Miten Luna tekee sinut onnelliseksi? Kun tulen kotiin, se odottaa ovella ja kehrää. Kuulostaa pieneltä halaukselta. Juuri niin. Sen pehmeä turkki rauhoittaa minut pitkän päivän jälkeen. Minulla ei ole koiraa tai kissaa, mutta rakastan lintuja. Tarkkailet niitä puistossa, eikö? Kyllä. Istun penkillä, kuuntelen niiden liverrystä ja tunnen oloni kevyeksi. Luonnon äänet ovat oikeaa lääkettä. Monet tutkimukset osoittavat, että eläimet vähentävät stressiä. Huomaan sen heti, kun Luna nukkuu sylissäni. Sairaaloissa on myös terapiakoiria. Olen lukenut siitä, potilaat hymyilevät enemmän kuin koira tulee käymään. Ystäväni työskentelee palvelutalossa terapiakoiran kanssa. Asukkaat odottavat joka viikko juuri tätä tapaamista. Se näyttää, miten vahva ihmisen ja eläimen yhteys on. Mutta eläimet tarkoittavat myös vastuuta. Kyllä, ruoka, eläinlääkäri, aikaa leikkiä. Sitä ei pidä aliarvioida. Moni ottaa lemmikin hetken mielijohteesta ja huomaa myöhemmin, että se on työtä. Silloin jotkut eläimet päätyvät eläinkotiin, ja se tekee minut surulliseksi. Minutkin. Asiaa pitää miettiä etukäteen. Otitko Lunan eläinkodista? Kyllä, se oli siellä 6 kuukautta. Nyt se on taas eläväinen. Hienoa, annoit sille uuden kodin. Se antaa takaisin jokaisella kehräyksellä. Minulla oli lapsena Marsu, sen nimi oli Turbo. Nopea nimi. Turbo juoksi aina ympyrää, se oli hauskaa. Silititkö sitä usein? Kyllä, ja se vingahti ilosta. Tämä muisto lämmittää minua yhä tänään. Lapsuus ja eläimet jäävät sydämeen. Jotkut pelkäävät eläimiä. Miten voi auttaa? Lähestyä hitaasti. Ensin katsoa, sitten varovasti ojentaa käsi. Tärkeää on kärsivällisyys sekä ihmiselle että eläimelle. Tunneilla puhun usein lemmikeistä. Oppijat avautuvat nopeasti. Totta, monet näyttävät kuvia koiristaan tai papukaijoistaan. Se rikkoo heti jään. Kysyn sitten mielelläni, mitä lemmikkine kertoo maastanne? Esimerkiksi porot Lapissa tai elefantit Thaimaassa. Eläimet yhdistävät kulttuurin ja tunteen. Juuri niin, ja ne opettavat empatiaa. Miten niin? Oppii näkemään ja kunnioittamaan toisen olennon tarpeita.
Tärkeä oppi myös arkeen ihmisten kanssa. Kyllä. Luna muistuttaa minua pitämään tauon, kun se venyttelee. Se on sinun pieni valmentajasi. Aivan. Onko sinulla suunnitelmia uusista lemmikeistä? Ehkä toinen eläin, mutta vasta kun tilaa on tarpeeksi. Hyvä päätös. Tila on tärkeä. Entä sinä? Voisitko kuvitella lemmikin? Ehkä pienen koiran, joka juoksee kanssani. Se sopii aktiiviseen elämääsi. Haaveilen border colliesta. Ne koirat rakastavat liikettä. Silloin sinun pitäisi kuitenkin käyttää paljon aikaa. Kyllä, pohdin sitä vielä. Rakkaat kuuntelijat, onko teillä eläimiä? Miten ne tekevät teidät onnellisiksi? Jakakaa tarinanne, ilahdumme niistä kovasti. Pelkkä kuva mielessä voi riittää. Eläintä ei tarvitse omistaa. Esimerkiksi käyntieläintarhassa tai lintu ikkunalaudalla. Tai hevosen tarkkailu niityllä riittää hymyyn. Luulen, että olemme näyttäneet, että eläimet ovat vahvoja onnen lähteitä. Kyllä, kunhan vastuu otetaan vakavasti. Haluatko sanoa vielä loppusanat? Mielelläni. Eläimet muistuttavat meitä yksinkertaisuudesta, läheisyydestä ja elämän kunnioituksesta. Todella kaunis päätelmä. Suljemme tällä eläinosion. Yhteinen katsaus. Vau, Anna. Kävimme tänään monta polkua onneen. Kyllä, tunnen oloni täytetyksi ja myös hieman mietteliääksi. Sama täällä. Ystävyys, terveys, rakkaus, perhe, vapaus ja eläimet. Kaikki mukana. Kaikista eroista huolimatta näimme yhteisen mallin. Kiitollisuus. Aivan. Kiitollinen ihminen huomaa onnen jopa pienissä hetkissä. Ja jokainen voi valita omat askeleensa. Se antaa toivoa. Ehdottomasti. Mielestäni tämä on hyvä hetki alkaa rauhassa lopetella. Samaa mieltä. Haluatko tiivistää lyhyesti, mitä käsittelimme? Hyvät kuuntelijat, tässä lyhyt kooste. Aloitimme ystävyydestä. Sanoimme, että oikeat ystävät antavat naurua, apua ja luottamusta. Sitten tuli terveys perustaksi. Ilman vahvaa kehoa ja rauhallista mieltä onni on vaikeaa. Seuraavaksi puhuimme rakkaudesta. Parisuhde voi avata sydämen, mutta sen pitää olla vapaa riippuvuudesta. Perheluvussa näimme juuret ja suojan, mutta myös rajojen tarpeen. Vapaus toi seikkailua ja itsemääräämistä, mutta turvassa pienen vakauden kanssa. Lopuksi eläimet toivat lämpöä, vastuuta ja lapsen iloa. Yhteensä näimme, että onni on värikäs, liikkuva ja usein hyvin lähellä. Kiitos Mika, se oli selkeä ja ymmärrettävää. Ole hyvä. Toivon, että kooste auttaa pohtimaan ja Suomen harjoittelussa. Varmasti. Ehkä kuuntelijat pitävät pienen tauon ja kysyvät. Mikä alue tuo nyt eniten onnea? Hieno idea. 1 minuutti hiljaista pohdintaa voi tehdä ihmeitä. Minusta tämä oli kaunis päätöslause sisällöllemme. Jätetään se näin ja siirrytään jäähyväisiin. Jäähyväiset ja kiitos. Näin olemme tämän jakson lopussa. Kyllä, tuntuu ehjältä ja lämpimältä. Minusta matka näihin onnenpolkuihin oli inspiroiva. Niin minustakin. Monet henkilökohtaiset tarinat koskettivat minua. Kiitos, että jaoit niin avoimesti. Kiitos samoin, Mika. Sinun optimismisi tarttuu aina. Ilo kuulla. Uskon, että kuuntelijat saivat paljon mukaan. Ja toivottavasti myös harjoittelivat paljon uutta suomea. Juuri niin. Ehkä kuuntelette jakson vielä kerran ja huomaatte uusia sanoja. Tai kirjoitatte meille, mikä idea miellytti teitä eniten. Luemme jokaisen viestin mielellämme ja vastaamme niin pian kuin voimme. Palautteenne auttaa meitä tekemään podcastista paremman.
Haluan kiittää lämpimästi, että kuuntelitte tänne asti. Annoitte aikanne, se on arvokasta. On kunnia olla osa oppimistanne. Samoin minä, yhdessä oppiminen on paljon hauskempaa. Ennen kuin sanomme hei hei, pieni vinkki. Etsi tänään pieni onnenhetki tietoisesti. Se voi olla syvä hengitys, laulu tai nopea katse taivaalle. Tallenna hetki, vaikka päiväkirjaan. Näin onni kasvaa hitaasti, askel askeleelta. Anna kanssasi puhuminen oli taas ilo. Sama tunne minulla, Mika. Sanomme nyt kuulemiin ja toivotamme kaikille ihanaa päivää. Pitäkää hyvää huolta itsestänne ja pysykää uteliaina. Seuraavan jakson asti, voikaa hyvin. Moikka ja kiitos kuuntelemisesta. Jälkikaiku ja pieni oppimistehtävä. Ennen kuin suljemme mikrofonit, meillä on vielä pieni tehtävä teille. Aivan. Kutsumme sitä onni-lapuksi. Ottakaa tänään paperi tai puhelin. Kirjoittakaa 3 asiaa, jotka tekivät teidät onnellisiksi. Ne voivat olla pieniä hetkiä. Ystävällinen hei, lämmin tee, laulu. Kääntäkää sitten nämä 3 lausetta suomeksi niin hyvin kuin pystytte. Jos tarvitsette sanakirjaa, käyttäkää, mutta kokeilkaa ensin itse. Lukekaa lauseet ääneen. Tunnetkaa onni uudelleen sanoessa. Ehkä kiinnitätte lapun peiliinne. Näette sen joka aamu ja alatte päivänne positiivisesti. Jos haluatte, lähettäkää meille 3 lausettanne. Iloitsemme kovasti. Ja ei hätää, virheet ovat tervetulleita. Ne näyttävät, että opitte. Tämä oli siis päivän viimeinen pieni yllätys. Minusta se tekee jaksosta kauniin kokonaisuuden. Jäljelle jää vain hiljainen näkemiin ja paljon iloa kirjoittamiseen. Moikka, nähdään pian.